Mä oon Helena Koivisto Solid House kiinteistövälityksestä. Moi ja tervetuloa tänne idylliselle Turun Portsan puutaloalueelle ja Ratakadulle. Ratakatuhan on pitkä katu täällä ihan Portsan pohjoispuolella. Oikeastaan tässä niin kuin Portsan rajalla. Tähän loppuu Portsan alue. Ja asunto sijaitsee ihanassa vanhassa hirsitalossa, ihan 1900-luvun alussa valmistuneessa Turun työväen asunto-osakeyhtiö Ranta-nimisessä yhtiössä. Ja tässä kulmassa noin 2 ikkunaa on olohuoneen ikkunoita. Ja hei, huoneisto käsittää koko tämän rakennuksen päädyn. Eli tuolla on yläkerran ikkuna ja kellari, kaikki tilat on otettu käyttöön. Mennään kurkkaamaan vähän tarkemmin. Yhtiön kuuluu 4 kaunista keltaista puutaloa, yhteensä 30 asuntoa ja sitten tänne keskelle jää tällainen ihastuttava sisäpiha. Asunnolla on tällainen kiva etupiha-alue. Tällaiseksi tämä ei voi jäädä, täällä on tehty päätös, että näitä pihoja täytyy vähän yhtenäistää, mutta joka tapauksessa ihana tässä istuskella oman kodin edessä ja nyt tervetuloa sisälle. Jos olet hakenut sellaista puutalokotia, missä olisi vähän enemmän tilaa kuin tyypillisesti, niin tämä voisi olla yksi hyvä vaihtoehto. Tämä on laajennettu tonne ullakolle ja kellariin rakennuslupien kanssa. Siinä on saatu mielettömät tilat. Loppukatselmus on tehty siinä 2018. Ja silloin tämä on muutenkin remontoitu tämä huoneisto, paitsi tämä keittiö, mikä on laitettu vielä kertaalleen uudestaan 2020. Tämä on Unique Homein keittiö. Aivan ihana, upea. Siis tää on oikein tämän kerroksen katseen vangitsija. Ja hei, huomatkaa, kaikki kodenkoneet integroitu just niin kuin pitää. Täällä on täyskorkea jääkaappi. Siinä on saatu piiloon sitten vähän mikroa ja muuta. Uuni. Tossa on astianpesukone. Ja täällä on pakaste. Linja, tosi selkeä, linjakas, ihana ja herkullisen värinen. Ja tässä on sitten vielä vähän tällaista aputilaa kodinkoneille. Puhella on säilytetty alkuperäinen ja kaakeliuuni eli kakluuni. Tämä on hieno elementti näissä. Huomatkaa, miten iso olohuone, ruokailutila ja totta kai korkeata tilaa ja 2 ikkunaa tonne Ratapihan kadulle. Ja tossa ei ole ihan heti toista taloa edessä. Sitten kurkataan tonne yläkertaan. Täällä on muuten hei, joka kerroksessa on vessa. Aika erikoista. Tässä on tämän keskikerroksen WC. Ja portaat on kerrankin tukevat, tarpeeksi leveät. Siinä on sitten yläkerran WC. Ja siellä on myöskin suihku. Ei tarvitse kellariin lähteä suihkuun. Ja tää on oikeastaan yhtä avonaista tilaa. Tää yläkerta. Ja tähän on tehty tänne väliseinä, mikä jakaa vähän näitä makutiloja. Jos on vaikka 2 lasta, niin tää voisi olla niiden valtakunta. Tää on kiva, kun tää on rakennettu, niin otettu tää koko korkeus tuonne harjaan asti käyttöön. Siinä on hormi ja kivasti jätetty noita vanhoja hirsiä näkyviä. Ja sitten mennään katsoo sinne kellariin. Kellarissa on sitten ihan oma valtakuntansa. Tänne on saatu rakennettua tosi kivat tilat. Siellä on varasto, oikein kivan kokoinen, ja täällä on kellarin WC. Sitten täällä on oma sauna ja kylpyhuone, jossa on 2 suihkua. Eli hei, tässä asunnossa on yhteensä 3 suihkua ja 3 WC:tä. En ole ikinä törmännyt puutalossa vastaavaan. Ja tähän on saatu kivasti kodinhoitotila, siihen saa vaikka pyykkitorni. Ja tää tila täällä on sellainen, että jos sä haluat oman rauhaa tai vähän maadotusta, niin sitten sä tuut tänne. Tää on nyt sisustettu leffahuoneeksi. Ehkä noista laitteista voi vähän sitä
neuvotella myyjän kanssa, mutta tää toimii myöskin sulle makuhuoneena, aikuisten makuhuoneena. Jos mietit, että mikä tää kotelo on, mikä kiertää täällä, niin tää liittyy tukirakenteisiin, tää on perustukset on vahvistettu, tää on pautettu koko rakennus. Hei, mikäli tää voisi olla sun koti, niin ei muuta kuin oot yhteydessä ja nähdään näyttää.